Osastoa johtaa ylikersantti Liisa Kaasalainen Porin prikaatista vierellään Saksan paimenkoira Sikiä. Ensimmäisenä puolustusvoimien Saksan paimenkoira, jotka työskentelevät ohjaajien monipuolisissa tehtävissä, muun muassa huume-, räjähde- ja partiokoirina. Puolustusvoimien koiratoiminnan keskus on sotakoiraosasto Porin prikaatissa Niinitalossa. Rajavartiolaitoksen rajakoirat ovat ohjaajinen Kaakkois-Suomen rajavartiostosta. Ne toimivat rajaturvallisuuden tehtävissä maastorajalla partiokoirina ja rajanylityspaikoilla erikoistehtävissä. Sen jälkeen Helsingin poliisilaitoksen partiokoirat, joille on koulutettu hallittavuus, henkilö- ja esineetsintään, suojelu- ja jokin erikoisosaamisalue, kuten esimerkiksi kuumausaineiden etsintä. Helsingissä poliisikoirilla on vuosittain noin 1000 erityyppistä tehtävää. Sen jälkeen Tullin Labradorin noutajat, joita käytetään apuna tavaran kohdistuvien kieltojen ja rajoitusten valvonnassa niin maa-, ilma- kuin meriliikenteessä. Suurin osa Tullin koirista on koulutettu kuumausaineiden etsintään. Ja lopuksi Stadipeton rauniokoirat, jotka ovat vapaaehtoisina käytettävissä Helsingin pelastuslaitoksen alaisilla tehtävillä. Niiden jälkeen yliyksikön johtamispaikka maastokuorma-auton päällä. Lopuksi sen päätehtäviä ovat palkatun henkilökunnan ja asevelvollisuuden koulutus sekä maavoimien tutkimus-, kehittämis- ja valmennustehtävät. Maastokoululla on toimipisteet Lappeenrannassa, Haminassa, Hattulassa, Kankaanpäässä ja Riihimäellä. Reserviuksen koulussa Haminassa koulutetaan pääosa maasotakoulun varusmiehistä ja toteutetaan maavoimien reserviuksen kurssit 2 kertaa vuodessa. Seuraavaksi Kaartin jääkärirykmentti. Kaartin jääkärirykmentin lippukomppaniassa marssii rykmentin ensimmäinen jääkärikomppania henkilökuntaa ja varusmiehiä taisteluvarustuksessa. Osastoa komentaa Kaartin jääkärirykmentin komentaja eversti Asko Kopra.